hei! Pitkästä aikaa ollaan Taipaleella ja nyt olen saapunut Lemmenjoen kansallispuistoon ja lähden nyt sitten tällä reissulla tutustumaan tähän alueeseen ja näihin reitistöihin, mitä täällä tällä hetkellä on. Tarkoitus on kulkea ihan merkittyjä polkuja, ainakin toistaiseksi olen näin ajatellut, ja nyt on elokuun 11. päivä tiistai. Saavuin eilen maanantaina 10. päivä etelästä, tai oikeastaan lännestä, tänne Lemmenjoelle ja tuohon P-paikalle, ja ilta oli sen verran jo ehtinyt pitkälle ja alkuperäinen suunnitelma oli, että olisi mennyt tähän Muurahaislammelle ensimmäiseksi yöksi, mutta kuinka sitten, kun päädyin nukkumaan kuitenkin niin kuin autossa. On sen mallinen auto, että siinä pystyy takatilaa hyvin kyllä yhden ihmisen makuupaikan järjestämään, joten päätin nukkua autossa, ja autossa oli ihan hyvä nukkua, ei siinä mitään. Yöllä ja jonkun verran viileitä koko matka Kemistä Lemmenjoelle. Tai oikeastaan ennen Saariselkää sitten Vesisade loppui ja keli alkoi aukenemaan. Eli siinä mielessä oli vesisateen jälkeen kiva saapua kohteeseen, kun jo ilta-aurinko pikkasen vielä näyttäytyi tuntureiden takaa. Ja tää aamu on valjennut kirkkaan, aurinko paistaa, kuivaa, viileitä, ihan tarkkaan en tiedä mitä lämpötila on, mutta ennusteiden mukaan ollaan jossain 10 asteen, ehkä vähän paremmalla puolella. Yöllä oli todennäköisesti vain muutama aste lämmintä. Joo, Lemmenjoesta varovasti paljon tuotantoa ja erilaisia reissuja videoitu, mutta minä teen tästä oman tarinan ja katsotaan sitten millainen siitä tulee. Otetaan matkan varrelta tarinoita ja kuvia ja mietteitä, mutta ei muuta kuin lämpimästi tervetuloa retkelle mukaan ja lähdetään avoimin mieli tutkimaan paikkoja. No niin, matka lähtenyt mukavasti liikkeelle. Ollaan tultu jonkun matkaa tällaisen harjun päällä ja hienon näköistä, kun molemmin puoli on sitten aarnioituvaa metsää, vanhaa ja nuorempaa puustoa, ja vesi pilkistelee sieltä täältä puiden lomasta, mutta oikein kivaa tällaista kangasmaastoa harjun päällä kulkien, niin tää oikein mukava säväyksen antaa tähän reissun alkupuolelle, niin on tällaista taas askelluksen totuttelua, mutta ei tässä mitään, kyllä ne sieltä muistista palautuu, että miten missäkin maastossa on hyvä liikkua. Mut kaunista on. Mäntymetsää, kangasmetsää ja keli jo tällä hetkellä mitä viimeisen päälle. Et ennusteet on seilannut edes takaisin, eli välillä näyttänyt hyvinkin kostealta ja sateiselta. Ja nyt sitten viimeisin ennuste mitä katselin, niin vaikuttaa oikein hyvältä.
Mutta sen mukaan mennään millainen keli on, että ei tänne ole tultu sillain niin kuin sen perusteella, että mikä on milloinkin keli. Tänne tullaan ihan muiden syiden takia, mutta kaunista on. Täällä matka jatkuu aika lailla samanlaisissa maisemissa, mitä on ollut viimeiset 5 kilometriä parkkipaikalta. Tosin alku oli tietysti erilaista, mutta tätä harjupätkää tässä ollaan tultu. Kohta ollaan niin kuin P-paikalta 5 kilometrin etäisyydellä. Ja tässä ollaan katseltu välillä oikealle ja välillä vasemmalle. Tuntureita näkyy siintää molemmin puolin ja on melkoinen laakso siinä sit molemmin puolin ja tuolla käden osoittamassani suunnassa niin vettä näkyy aina silloin tällöin. Eli varmasti lähestytään kohta Lemmenjokea, näin ajattelisin. Mutta mikäs täällä on kulkiessa? Keli edelleen mukava sopivan viileä ja sillain niin kuin kuiva, että ei ole moittimista. Sierit Nivalla, pientä ohjelmaa eli vajeriveneellä joen ylitys ja sitten siinä päivätuvalla pikkasen evästä niin jaksaa sitten Härkäkoskelle taivaltaa vielä tänään, eli nyt on tullut matkaa semmonen 9 kilometriä ja vielä olisi tälle päivällä 5 kilometriä, niin se on aika hyvä tähän ensimmäiseen vaelluspäivää semmonen otanta. Nyt on keli vähän mennyt pilviseksi, en ihan tarkkaan tiedä mitä sää nyt sit seuraavaksi tarkoittaa, mutta eipä haittaa. Tää on pieni lenkki tekee tää polku näköjään tästä joen varresta, mutta tässä oli tämmönen kosteikko, joku joen uoma, mikä kierretään ja sitten taas palataan joen varteen ja nyt kuljenkin sit pohjoispuolta tästä eteenpäin niin tämän päivän. Joo, tällaista mukavaa on ollut ja kyllähän se ensimmäinen päivä sitten tarkoittaa, että siinä vielä vähän haetaan niin sanotusti asetelmia ja alkaa reppu tulee tutuksi ja tavarat mitä on mukana niin tulee tutuksi ja kun on aikansa niitä välpännyt niin alkaa pikkuhiljaa löytymään mitä oli mukaan pakannut. Mutta tällä kertaa onnistuin oikein hyvin. Mulla on ollut pikkasen aina runsahasti painoa. Tai sekin on niin suhteellista. Kaikki ne sinne on kannettu, mitä on poiskin kannettu. Mulla on rinkka mieluummin painanut yli 20 kiloa, jopa 23 ruokineen. Mutta tosin mulla on ollut eri rinkka silloin. Ja nyt tää rinkka niin
Päästiin 15,5 kilon liikkeelle ja siinä oli ruuat ja kaikki, mutta ei tietenkään estettäviä, mutta sitä ei täällä paljon tarvi kantaa. Tämmönen pieni infopläjäys tähän, mutta kevyellä on mukavampi mennä. Ja hyvää päivää. Retkipäivä 2 on käynnistynyt pikkuhiljaa. Kello on kylläkin jo 11, mutta Härkäkoskella vietetty yö sujuu oikein mukavasti illalla. Siinä alkoi sitten satelemaan, että tuli vähän aikaa teltassa ensin huilailtua ja päivälle tuli semmonen 14 kilometriä matkaa vaihtelevassa maastossa ja siitä sitten kun sade laantui, niin rupesi tekemään ruokia ja söin ja tankkailin hyvin ja yö oli erinomaisen kylmä. En tiedä oliko paljon yli 5 astetta yöllä plussan puolella kuitenkin, ettei nyt vielä pakkasta. Ja päivä on tästä pikkuhiljaa lämmennyt, kun aurinko on noussut. Nyt on varmaan päällä 10 jo, eli joku lähemmäs 15 lämmintä. Ja tästä matka jatkuu Ravadasjärvi ja sieltä sitten Ravadasniemi. Semmonen olisi suunnitelma nyt ainakin tähän ensimmäiseen pätkään ja sitten katsellaan mihin tänään päädytään ja mitä täällä tänään näkyy. Ei muuta kuin tervetuloa tähänkin päivään, niin jatketaan kulkemista.
No niin, täällä Ravadasniemellä pieni välipala hetki ja ihailen kaunista puroa, joka tässä solisee menemään. Vesi on kyllä niin kirkasta ja myöskin kylmää. En ole menossa uimaan, mutta hienosti aurinko paistaa ja mukavasti jo tää päivä lähtenyt käyntiin. Et tässä oli alkumatka oli jonkunkin verran nousua tänne Ravadasniemelle ja sellaisena se varmaan pikkuhiljaa tästä jatkuukin eteenpäin, niin kohta taas lähdetään taipaleelle. Huomenta vaan. No niin. Kylmä yö takana Matti Travadaksella ja lähdetty kipuamaan pikkuhiljaa tunturin kylkeä ylös. Nyt ei jatketa suoraan Morkam-ojalle, vaan jatketaan tästä Korhosen kirjastolle. Kirjastokortti ei tullut mukaan, mutta sitä ei kuulemma siellä tarvita, eikä ole palautettavaa, joten lähdetään jatkaa tänne päin. Joo, olipa vilppoinen yö. 2 astetta näytti mittari aamun tunteina. Silloin kello oli 5-6 aikaa, mutta onneksi kohteessa oli tänne päivätupa. Sinne pääsi sitten lämmittelemään ja laittamaan aamupalat ja kuivattelemaan vähän tavaroita. Ei niin kostea välttämättä ollut yö, mutta erittäin kylmä ja sen huomasi siinä, että uni oli vähän katkonaista, mutta hyvin tässä on pötkötelty, levätty ja tankattu nyt tähän päivään. Ja ajatus olisi, jos tuolla kirjastolla kävisi ensin ja siitä sit laskittelis jopa tänään ihan Kultahaminaan asti. Siellä on autiotupa. Sen palvelut myöskin vähän houkuttelee, mutta teltassa tosiaan nukuin viime yön ja todennäköisesti seuraavankin, mutta aina kun on retkeilyn rakenteita, niin niihin on hyvä sit turvautua silloin, kun keli on sellainen. Mutta keli on tänäänkin aurinkoinen, eilenkin. Sitten tuli illan suussa vesisade kuuro, mutta silloin mulla oli jo systeemit leviteltynä teltta pystyssä, ettei ollut sen puoleen mitään hätää. Tästä matka jatkuu tähän päivään ja mielenkiinnolla, että mitä tänään kohdataan. Sitten saavuttiin teknologiateollisuuden kultamaille. Täällä pitää noudattaa sääntöjä.
Kalustoa on siinä parkissa. Ei ole työvuoro vielä alkanut tällä koneella, mutta eiköhän se tosta vielä heräilee. Kyseessä on siis Äytsin kulta. Ja Jäkälä-Äytsi on vaikeampi paikka kaivaa kuin esimerkiksi läheinen Miessijoki. No niin, siinä onkin askaretta ollut, kun täällä ollaan kultaa kaivettu, mutta tää osoittaa sen, että kun päätetään johonkin ryhtyyn, niin sepä suoritetaan. Tässä onkin alueesta kuvaa, niin tosiaan täällä on 2 kaivinkoneella, 2 kaivikonetta työmaalla, sitten siellä on vesipumppu, eli tuolla, ja kiertovesiletku ja rännit, eli 4, ja kiertovesi allas, tää 5 sitten täällä, eli kyllä tää on sitä korkean insinööritekniikan tuotosta varmaankin. Tunturikoivikossa suoritetaan nousua Jäkäläpään suuntaan ja Korhosen kirjastolle tämmöisessä tunturikoivikossa, ja pikkuhiljaa ollaan noustu. Mun mielestä se nousee johonkin reiluun 500 metriä korkeimmalta kohdalta, mihin nyt ollaan menossa. Joo, en tiedä, tässä pari päivää ollut sellaista mäntyistä kangasmetsää ja jokea ja puroja siellä täällä, ja nyt sitten ensimmäistä kertaa reitillä noustaa tunturiin, niin kyllä nämä osaa aina säväyttää nämä maisemat, kun tullaan vähän tän korkeammalle ja alkaa tunturien muodot erottumaan. Ja nyt tietysti ei ole liian lämmin, nyt on ihan oikein hyvä viliposa keli, niin tietysti täällä on aina täällä tunturikyljessä myös se, että täällä käy mukavasti tuulen vire. Tosin ei ole itikoita, hyttysiä eikä muitakaan tälle reissulle osunut millään tavalla, niin tää on oikein mukavaa askeltamista.
Täällä mennään Mönkiä uraa pitkin ja Korhosen kirjaston jälkeen koukkaus Pihlajamäen kautta ei tuonut oikeastaan mitään suurempaa elämystä. Muuta kuin tunturimaisemaa, tunturin ylitystä. Aika joutuisasti jalka kulki siellä, koska sitä oli helppo kulkea. Ja nyt sitten ollaan tullut tämmöistä Mönkiä uraa vaaran yli, jonka nimeä nyt en muista, mutta kommentoidaan tuohon sitten alle. Ja ainoa elämyksen tyyppinen oli se, että Pihlajamäessä oli tosiaan siellä oli näitä kullankaivajien rakennelmia ja työkaluja ja myöskin sitten vahvat varoituskyltit, että ei lähelle ole syytä mennä. Mutta siellä oli 3 kaverusta oli hommissa ja niillä oli pieni veistohomma ollut ja nyt oli kuulemma asennushomma sitten käynnissä ja menin sitten toteamaan, että olen yhden laavun moottorisahalla veistänyt, niin sieltä sitten aika nopeasti tuli vastine, että ei muuta kuin rinkka pois selästä ja tän hommiin. Kunnes sitten todettiin, että taida on mieluummin jaloissa kun näiden herrasmiesten työtä edistämässä ja yksi sieltä herroistakin totesi, että pakhoo se lähtee. Totesin, että tällaisia paskahousuja me ollaan, että heti kun on töitä tarjolla, niin heti ampastaa sitten matkaa. No hyvässä hengessä. Siinä vaihdettiin kuulumiset ja toivottivat hyvää retkeä ja mä toivotin heille työn iloa. Semmonen oli. Mutta ihan mukava kohtaaminen. Siellä oltiin työn touhussa ja rakennettiin hirsistä uuden näköistä suojaa tai rakennetta ainakin. Mutta täällä matka jatkuu ja tunturituuli kivasti puhaltelee tuolta selän takaa. Niin nyt on niin kuin lämmin. Kun sitten lähti Korhosen kirjastolta, niin oli aikamoinen vastatuuli, niin piti vähän oikein pistää pusakkaa päälle ja huppua niskaan. Joo, kohta alan saapumaan Kultahaminalle ja tai Kultahamina. Ja alkaa päivä olemaan sillä paketissa, että tänään nyt tulee 19 kilometriä taivallusta. Aamulla 9 lähdin
liikkeellä ja kello on nyt 5:30. Et semmonen hyvä työpäivä ollut, kiva kulkea. Nyt oli oikeastaan sillai itselle miellyttävä pätkä. Yllättäen pääsi vähän tuntureille nousemaan ja välillä toki laskemaankin ja kulkemaan tunturissa. Ja Korhosen kirjasto oli oikein kiva nähtävyys siinä mielessä, että paljon tarinoita senkin kohteen takana ja pitää vielä, kun pääsee tästä tiedon äärelle, niin tutustuu tarkemminkin, koska en oikeastaan kauheasti tehnyt etukäteen läksyjä kohteesta muuta kuin sen verran, että suunnittelin reitin ja katsoin millainen tän tullaan ja käytin niinku siihen pikkasen aikaa, mutta itse tää alueen historia alkaa entistä enemmän kiinnostamaan nyt kun täällä on käynyt ja kokenut näitä seutuja. Mutta tähän mennessä kelit on suosinut. Se ei aina ole niin taattu. Viime syksynä kun oli Hetta Pallasta vaeltamassa, niin 2 päivää vesisateessa ja sumussa jäi osa varmasti koko reitistä niin kuin näkemättä. Kun tunturien päälle mennään, niin mennään sumussa ja vesisateessa, niin ei varmasti tullut nähtyä ihan kaikkea mitä siellä on, mutta semmoista se on. Hyvä. Huomenna olisi sitten vielä pohdittavaksi, että miten lähden kohti sitten pistettä, mistä alkaa kotimatka, niin en ole vielä nyt ihan vielä päättänyt, miten huominen päivä. Polkasenko jopa illaksi autolle, mutta en välttämättä lähde vielä yhtään sen pidemmällä ajamaan. Et mulla on majapaikka kyllä varattu paluumatkalle, mutta se on lauantai-sunnuntai väliseksi yön. Siinä kohtaa jaksotan nyt sit kotiinpäin menoa, et en lähde sitä reilua tonnia vetämään yhdellä jalalla. Varsinkin kun on täällä maastossa ollut, niin sitä on pikkasen ehkä kuitenkin sillai palautumistakin vaatii. Ja varsinkin jos se ajo menee aamuvain pikkutunneille, niin tiedä kokemuksesta, että se on sellainen sirkus ja taistelu, että pysyy hereille, ei ole turvallista muille eikä varsinkaan itselle. Ja yhtä tärkeää, ettei nyt aiheuta vaaraa kenellekään muullekaan lähtemällä väsyneenä tai ajamalla väsyneenä liikenteessä. Monta vaaraa on eessä. Mutta ei mitään. Tämmönen päivä tänään ja huomenna katsotaan mitä silloin tapahtuu. Ei muuta kuin heikun keikun. Kultahamina, hyvää huomenta. Autiotupa tarjosi mukavat kuivat ja lämpimät yöunet. Nyt on hyvä jatkaa matkaa eteenpäin ja kaunis aamu tästä valkeni, mutta mielestäni tälle päivällä on saattanut sadetta olla tulossa, joten seurataan tilannetta. Tänään olisi tavoite kävellä Jurkulahteen, jossa sitten auto on pysäköitynä ja lähdetään suorittamaan, mutta tässä on matkalla vielä semmoisia kohteita, mitä ei ole tullut nähtyä, niin tutustutaan niihin.
Joo, 4. päivä maastossa on nyt jo hyvää matkaa käynnissä ja tänään tosiaan ajattelin jopa 20 kilometrin siivun kävellä, eli tulisi tänään pois sitten maastosta autolle ja katsotaan sitten sen jälkeen mitä sitten tehdään. Ja niin oikeastaan taustalla on se, että ei jokunen ennuste on sitä mieltä, että nyt tulee saderintama. Ja jos ei ihan pakko olla, varsinkaan leiriytyä, niin silloin ajattelin, että kävellään sitten loppuun asti vaikka märin jaloin, kun ei ole matkaa nyt tän enempää kuitenkaan. Mutta tää päivä nautitaan totta kai, ei tässä lähdetä suorittaa sen enempää, nautitaan päivästä ja mennään sen mukaan, että tämmönen on suunnitelma, mutta suunnitelmat voi myöskin muuttua. Täytyy aina olla varuillaan sellaisiinkin, että mitä vaan voi tulla eteen tai mitä vaan voi tapahtua, niin sitten pitää siinä tilanteessa tehdä sen tiedon varassa päätöksiä etenemisestä tai leiriytymisestä tai jotain muuta. Tuossa tultiin pätkän matkaa Lemmenjoen vartta, oikein hienoja spotteja siellä. Ja nyt noustiin pikkasen taas harjulle. Tämmöstä mäntymetsää ja jokivirtaa siellä taustalla ja kauniit on maisemat. Ei voi muuta sanoa. Länsisuomalaisena kun toteaa, Pohjois-Satakunnassa on sellainen, tai tuolla jo vähän lähempänä Etelä-Pohjanmaata, semmonen kansallispuisto kuin Lauhanvuoren kansallispuisto, niin se on hyvin harjumainen, kangasmaastoinen ja paljon mäntymetsää, niin jotain sellaisia tunnelmia tulee, että hetkinen, että kävelenkö Lauhanvuoressa vai Lemmenjoella. Mutta totta kai pieni ero on tää virtaava joki ja muutenkin tunturimaisemat ynnä muut, mutta hyvin samankaltaista joiltain paikoilta on maasto ja näkymät kuin siellä Lauhanvuoren kansallispuistossa. Jos ei ole tullut käytyä, niin kannattaa lähteä katsomaan. Se on oikein kiva paikka. Näihin tunnelmiin ja näihin ajatuksiin taas taipaleella askel kerrallaan. Laskeudutaan kohti Ravadasta ja samalla palataan sitten taas Lemmenjoen rantamaille.
Tänään se päivä vaihtui harmaampaan suuntaan, niin kuin oli pieni aaninki sään kehittymisestä. Ja Ravarasjärven autiotuvalla pieni tauko ja evästä nautittua tuli siinä. Ja kun katselin Lemmenjokea niin sanotusti tulosuuntaa, eli Kultahaminan suuntaa, mistä aamulla lähdin, siellä aamulla aurinko paisteli. Nyt kun katsoi siihen suuntaan jokea pitkin ja kuvamateriaaliakin otin, niin kovin oli sumuisen näköistä ja siinäkin autiotuvalla niin muutama vesipisara joen pintaan jo ripsautteli, mutta nyt taas kun on kulkenut täältä eteenpäin, niin täällä on ainakaan metsässä ei pisarat tavoita. Nyt onkin sitten reitti palautunut jo kertaalleen kuljettuun. En kylläkään koko ajan tunnista, että olisin joskus tällaisenkin kohdan ohi tullut. Et sinänsä tämmönen niin kuin osittainen edestakainen reitti ei kyllä ainakaan minua häiritse millään tavalla. Ja tuolta sitten joen ylityksen, kun teen sen nyt eri kohdasta kun tullessa, niin sitten taas joen toista puolta, niin sitä en ole vielä kulkenut tällä reitillä. Niin katsotaan miltä se maailma näyttää siltä puolelta. Mutta tämmönen väliaikaraportti tähän kohtaan, eli joku 8 kilometriä alkaa varmaan tälle päivälle tulemaan täyteen ja alkuiltapäivää eletään. Ja mun mielestä keli on hyvin lepposa edelleen siinä mielessä, että täällä puuston suojassa kun kulkee, niin täällä ei ole minkäännäköistä hätää eikä häiriötä sen suhteen. Härkäkosken kohdalta joen ylitys suoritettu köysiveneellä ja navakassa sivutuulessa, mutta selvittiin lähes kenkäkuivana. Tuolla vastarannalla oli omanlaisensa haasteensa tämän kokoiselle ihmiselle, joka ei mennä oikein ylettyä tonne köyteen ja saada sitä itselleen sitten sopivasti käteen, mutta olipa onneksi yksi keppi apuna, millä saatiin vähän jatkovartta käteen. Sitten alkaa olla semmoinen vaihe, että paketoidaan tätä retkeä pakettiin niin sanotusti. Eli mulla on vielä muutama kilometri. Eli tälle päivälle toteutui se ajatus, että Kultahaminasta parkkipaikalle se reilu parikymppiä tulee nyt sitten tälle päivälle. Mutta kaiken kaikkiaan niin Lemmenjoen kansallispuisto niin tykkäsin. Kangasmaastoa, mäntyistä kangasmaastoa, vaihtelevaa, polut hyvässä kunnossa, retkeilyrakenteita riittävästi, löytyy verkosto, autiotupia, varaustupia, päivätupia. Ja kaikki alueet tai nämä paikat oli hyvin huollettu, ainakin ne missä itse piipahdin tai ohi kävelin. Et siinä mielessä niin puiston osalta pelkkää positiivista. Ja kullankaivuu
tarinaakin pääsi sillain lähinnä kohteiden valossa näkemään, että millaisilla alueilla sitä kultaa on kaivettu ja millaisia rakenteita on sen toteuttamiseen sitten pitänyt tehdä. Mutta kyllä ehdoton sykähdyttävä kohta oli tämä Korhosen kirjasto. Siellä lukee myös Seinäskulttuurikeskus. Voisin sen silläkin nimellä nimetä. Sitten siinä on myöskin tunturin päällä on lentokenttä. Korhosen tarinaa siellä kirjastoseinillä runsaasti tutustuttavana ja paljon kirjoja. Joten on kyllä mielenkiintoinen ehdottomasti. Ja 4 päivää nyt olin sitten maastossa yhteensä ja tähän 2 viimeiseen päivään niin tuli parikymppiä taivallettua ja kahteen sitten ekaan päivään yhteensä se noin 20. Eli mittausta vasta riippuen niin noin 60 kilometrin lenkki tätä niin sanottua kultareittiä tuli mentyä. Joki kulkee hyvin paljon tässä, tai tää reitti myötäilee tietysti jokea ennen kuin noustaan sitten tonne tuntureille, niin sillä on jo kivan näköistä. Nyt taas sitten paluumatka ollaan tässä harjun päällä ja joki kulkee tuolla alapuolella. Pieni yllätys oli se, että tähän kohtaan elokuun puoleen väliin ei ihan kauheasti ollut kulkijoita. En tiedä, onko tää sitten enemmänkin sellainen kesän sesongikin, kun tullaan tekemään päiväretkiä, ajellaan jokiveneillä, esimerkiksi Kultahaminaa ja ollaan siellä päivä ja illaksi sitten venekyydillä takaisin tai sitten muuten vietetään aikaa. Mut se nyt ei mua olisi haitannut, jos täällä mäkeä olisi ollut, mutta ehkä sitten ajattelen näin, että tähän kohtaan elokuuta niin kulkijoita voisi olla enemmänkin. Mut kaikin puolin tää kansallispuisto on nyt nähty ja Lemmenjoki jää sillain sydämeen, että kiva paikka, hieno paikka. Kannatti kulkea ja kokea ihan fyysisesti tää paikka, niin. Varusteita siinä myöskään vähän tulee arvioitavaksi, että millain asiat meni niiden puolesta, niin yhden paha arviointivirheen tein ja se liittyy makuupussiin, että olisi saanut olla yhtä kaliberia lämpimämpi pussi tähän reissuun, että en ihan ollut ajatellut, että yöllä lämpötilat laskee lähes nollaan. 2 astetta oli yhtenä aamuna lämpömittari ja sitten aamut oli aika viileitä. Ja siinä kohtaa ehkä semmonen pieni tekninen stiplu kävi itseltä, mutta en missään nimessä niin kuin sillä kärsinyt siitä, että sit piti vaan pistää lisää vaatetta päälle, kun oli makuupussissa ja kyllä siitä sitten selvittiin. Tosin reittiä muutin sen verran tai etenemistä muutin sen verran, että edellisen yön oli autiotuvassa ja se oli kyllä oikein mukava pistää kaminaa illalla pienet tulet ja siinä tehdä ruokaa ja syödä ja olla kaiken rauhassa, niin se oli kyllä luksusta ja aamulla herätä siitä lämpimänä ja niin sanotusti kuivana sitten ja tehdä aamutoimet ja lähtee liikkeelle. Niin. Ja erityinen kiitos, jos olit katsonut video tänne asti ja mahdollisesti tykännyt sisällöstä, niin jatketaan tällä teemalla. En ole lopettamassa vielä ulkoiluharrastusta ja taltioin näitä sitten sen mukaan niin sanotusti matalalla kynnyksellä, tällaisella harrastelijavälineistöllä ja näin päin pois. Mutta kiitos oikein paljon, jos tää on ollut kiinnostavaa sisältöä ja olet katsellut tänne asti ja haluan toivottaa kaikille oikein hyvää jatkoa ja pysytään terveenä ja reippaalla mielin. Moikka!